Tervetuloa. Täällä on hyvin mielenkiintoinen kattaus sekä aiheen että kirjailijoiden puolelta. Mä aloitan pienellä esimerkillä. Kuulin, Anja, että sinä ainakin soitat pianoa ja Taina soittaa pianoa. Tämä on varmaan teille tuttu juttu, mulle hieman uusi. Mä katsoin YouTubesta Leonard Bernsteinin kommentin, kun hän kertoi, mitä ihminen kuulee, kun pianolla painetaan esimerkiksi jotain sointua. Hän painoi sellaista matalaa ääntä ja kysyi sitten, että kuulitteko. Se piano soittaa myös sellaisen ylääänen samalla, kun se soittaa sen matalamman äänen. Ja kaiken lisäksi pianon puuthan rupeavat resonoimaan. Mä sain tästä hyvän esimerkin noin kuukausi sitten, kun amerikkalaispianisti Craig Taborn piti solopianon esityksen tuolla Helsingissä. Hän hakkasi pianoa vasemmalla kädellä ja oikealla kädellä ja se piano rupesi resonoimaan sitä keskiääntä. Sitten kun hän nosti vähän ylemmäksi, niin myös se resonoiva äänen taso nousi. Tämä esimerkki sen takia, että kun kirjailija kirjoittaa, niin eihän hänellä ole vain yksi ääni, syntyy myös muita ääniä, koska lukija tekee aina niistä tulkintoja. Tämä on vähän tällainen niin kuin aasinsilta, mutta aina kun mä luen, mä kuuntelen musiikkia, se antaa mulle lisää sävyjä siihen lukemiseen, niin mun väitös tavallaan on, että kun te kirjoitatte kirjaa, niin siinä on monta ääntä. Teillä on myös monta roolia kirjailijana. Mennään siihen ääneen ja siihen tulkintaan myöhemmin, mutta aloitetaan tästä otsikosta, minkä roolin sain. Mä vähän opponoisin tätä otsikkoa vastaan, että kirjailijahan ei ulkopuolelta saa roolia, vaan kirjailija ottaa sen roolin jollain tavalla. Anja Snellman, millä tavalla halusit ottaa oman roolin 80-luvun alussa? No mä opponoisin vähän mitä sä sanoit myös, että se on tietysti kaunis ajatus, että kirjailija tai taiteilija voi ottaa myös roolin, mutta kyllä media leimaa myös. Medialta saa niitä stigmoja ja rooleja. Eikä mulla ollut mitään ajatusta siis mihinkään. Aika aidosti ajattelin, että mä tuun sille saran puolelta, niin kuin mä yleensä joka asiassa tykkään ajatella ensin vähän toisin kuin se lauma. Mutta totta kai se Sonja O kävi täällä esikoinen, se leimas ja se roolitti. Että mä olin enää ehkä en ole nuori vihainen nainen, vai onko joku täällä, joka vielä voi väittää. Mutta pitkään olin ja se oli hirveän häiritsevää. Kun kuitenkin kysymyksessä oli ihminen, joka oli niin kuin sunille yliopistossa ollut tutkijana ja muuta, niin se oli korni se rooli. Mutta oletpa monella tavalla siitä myös irti päässyt ja hakeutunut. Sun tapa kirjoittaa on niin kirja kirjalta erilainen, että sinne on tullut ulottuvuuksia huomattavasti Sonjen jälkeen. Niin, ja yksityishenkilönä myöskin, että siis ajattelee, että kirjailijakin ajatellaan vain yhdestä näkökulmasta käsin. Täälläkin kaikki meistä tekee paljon muutakin kuin kirjoittaa, että on muitakin nimenomaan ulottuvuuksia elämässä. Tämä otsikkohan pitäisi olla monikossa, koska Katja Kettu, sä oot myös animaatio-ohjaaja, Taina, sä oot kolumnistitoimittaja. Teillä on useampia rooleja. Kun sekä Katja että Taina olette tulleet myöhemmin kirjallisuuteen, niin onko ajankohta, milloin tulette kirjallisuuden pariin kentälle, niin onko se vaikuttanut jollain tavalla siihen, minkälainen rooli teille muotoutuu? Katja, aloita sinne. Joo. Meillä on vähän sama mieltä tuon Anjan kanssa, että se ei ehkä niin kuin ihan niin käy, että se jonkinlainen rooli otetaan tai haetaan. Tai varsinkin mun kohdalla minusta tuntuu, että aika monet toimittajat haluaa puhua monesti nimenomaan tuommoista brändäyksestä, mikä on sanana ärsyttävä, tai sitä, että miten minä luon jotakin kirjailijaa kuvaa, mutta kyllä minä olen lähtenyt kirjoittamaan vaan ihan semmoista niin kuin siitä pakosta, että täytyy kirjoittaa ja se on jotain, joka se on joku semmoinen niin kuin vire tai alkuvoima, joka kokee, että itessä on ja jota kirjoittamalla pystyy niin kuin tavallaan, että se on se reitti, minkä me koen itselleni sitä nautinnollisimmaksi, että niin kuin siinä koen, että olen siinä niin kuin lahjakkaan, että me ollaan kuitenkin
tehnyt elokuvia, olen tehnyt animaatioita, nyt teen dokumenttielokuvaa, kaikenlaista muuta, mutta siis se, kyllä se tekeminen lähtee kirjoittamisesta, että tavallaan niin kuin se on aika tylsä ajatus, että, niin kuin, että on joku niin kuin rooli, jossa pitää täytyisi niin kuin hulluna tekemään, jonka kanssa pitäisi pelata ja saikata ja niin, jota pitäisi muodostaa, varsinkin kun yrittää tavallaan on, niin kuin, mitä enemmän tekee ja mitä pidempään, niin on se, tavallaan, että keskittyy siihen niin tekemiseen. Mutta totta kai on sitten myöskin, kun olen kotoisin pohjoisesta, niin se oli yksi tommonen asia, tai se on edelleenkin asia, mitä helposti semmoinen kuin luonnonlapsen leima, mikä mielellään pistettäisiin siellä ikään kuin joku alkukantainen maa-ihminen siellä kirjoittelisi kirjaan, mikä on tietysti osittain niin kuin totta, on se niin kuin joku virtaama olemassa, mutta sitten kyllä mä tietysti teen tosi paljon, että olen opiskellut myöskin niin kuin kirjallisuutta ja teen paljon taustatyötä ja niin edespäin. Että se on tavallaan aina vähän niin kuin ristiriitaisia, että mistä sitä tulokulmasta tullaan. Ja se on muuten huomaa, että niin kuin kauemmaksi Suomesta mennään, niin sitä, että meidän matkustamme kirjojen kanssa aika paljon maailmallakin, niin sitä enemmän haluttaisiin sitä nimenomaan sitä niin kuin, luonnon lasten, että Suomen tämmöinen tonttulandia, jossa sitten pyöritään kuusen ympärillä ja tunnetaan. Niin, eikö varsinkin sun ensimmäisten kirjojen jälkeen sua on työnnetty aika paljon plusmerkkisellä sävyllä lappilaiskirjailijaksi? No joo, se aluksi se ei ollut ihan välttämättä niin plusmerkkinen. No sanotaan, että siis aina kaikki kustantamossa oltiin, tai kustantamo oltiin, vähän mietittiin, että se herää sellaisia kysymyksiä, että onko tämä niin eräkirjallisuutta vai niin kuin kaunokirjallisuutta? No, mietitäänpä sitä hetki tässä. Ja sitten silloin oli tavallaan aika semmoinen buumi selkeä, että haluttiin semmoista niin kuin kaupunkeihin sijoittuvaa plus 30 kirjoittavat tällaista niin kuin eksistentiaalista kriiseistään. Ja mulle sanottiin kyllä monta kertaa, niin kuin, että tulee sieltä Lapista nyt pois. Ja se varmaan sitten jotenkin mun itsepäisyyttä oli se, että mistä mä tuntuin, että mä niin pumpaan sinne niin kauas jäämeren rantaan, kun vaan sitten pystyy, mutta toki se on niin kuin nyt nykyään tuntuu aika sillä tavalla myöskin, ja me ihan sillä myöskin tykkää siitä, että me on saanut kirjoittaa Lapista, ja sitten kun se mielen maisema mulla on se semmoinen, en tiedä onko teillä, mutta semmoinen, se on joku semmoinen niin kuin tunturi ja se pohjoinen, niin sikäli se ei mua niin kuin haittaa. Taina Latvala, olet ilmeisesti sitä ikäluokkaa, jota on myös luokiteltu terapiasukupolveksi. Onko kustantamojen puolelta minkäänlaista painetta siihen, että sun täytyisi tiettyjä aihepiirejä käsitellä? Ei ole kyllä ollut. Näin mä arvelinkin kyllä. Koskaan. Mutta tunnistatko sä itsesi tällaisena terapiasukupolven edustajana? Jotenkin musta tuntuu, että se ei ole ainakaan se, minkä mä niinku eniten identifioidun sillä tavalla, että... Mä en ole vakuuttunut itsekään sen termin niin kuin paikkansa pitävyydestä. Niin, ehkä se, mutta se voi liittyä siihen tietysti, että tavallaan meidän sukupolven on ollut jollakin lailla, että me ollaan avoimempia ehkä niin kuin omista asioista ja kaikki tämä somemaailma ja blogimaailma ja kaikkea, että on hyvin tavallista, että ihmiset kertoo aika avoimestikin elämästään. Myös niin kuin muuallakin kuin kirjallisuudessa ja näin. Mutta... Joo, mä arvelinkin, että terapeuttikoulutuksen saanut Anja haluaa kommentoida. Ei kommentoi, vaan siis niin kuin terapiasukupolvesta, kun mä oon kuitenkin semmoinen metusalemi, että mä oon jo 60- ja 70-luvulla lukenut nämä Saarikosket, Salamat ja Sinkkoset ja kumppanit, Tikkaset, niin hehän on kyllä, se on niin kuin sit oikein konkariterapiasukupolven kirjailijoita, että se on aika hassua. Joo. Että siinä unohtuu se, että kyllä meillä on ollut aika paljon kirjailijoita, jotka on kirjoittanut omakohtaisia identiteettitarinoita ja muita.
Joo, tämä termi ei niinkään kohdistu kirjailijoihin. Mä oon lukenut vaan mediassa tästä terapiasukupolvesta, että 80-luvulla syntyneet ihmiset ylipäätänsä käsittelevät omia ongelmia eri tavalla kuin aiemmat, mutta mä en ole itsekään niin vakuuttanut siihen. Mä tietysti psykoterapeutina toivon, että ne tulisi terapiaakin käsittelemään. Joo. No, mä kävin uudestaan läpi Marja-Liisa Nevalan Sain roolin, johon en mahdu, ja sehän käsittelee aika paljon pääasiassa naiskirjailijoita ja naiskirjailijoiden roolia kautta historia Suomessa, niin onko teillä tietoisesti ollut halu kirjoittaa vahvoja naisrooleja tarinoihin? Taina, aloita sinne. No jotenkin mulla se ehkä menee enemmän niin, että ylipäätään mä oon siis sillä tavalla kauhean ihmislähtöinen kirjailija, että mua kiinnostaa ihmissuhteet. Ja sillä tavalla tietysti kun mä oon itse nainen, niin sitten se naisen näkökulma on mulle niin kuin läheisin ja jotenkin helpointa on ollut ikään kuin mennä siihen naisen elämään ja naisen nahkoihin, että se ei ollut tavallaan sellainen, että mun olisi tietoisesti jotenkin päättää, että nyt minä kirjoitan vahvasta naisesta tai näin, mutta se on ollut hirveän luonnollinen niin kuin asemointi. Ja jos mä ajattelen, niin kuin täälläkin tämä näillä festareilla teeman on ääni, niin mulla tavallaan silloin kun mä julkaisin esikoiskirjan 2007, niin mä koin sen sellaisena, että mä ensimmäistä kertaa jotenkin sain itse omalla äänelläni niin kuin kirjoittaa omaa tarinaani. Että tavallaan, että jos on luonteeltaan enemmän semmoinen, että on hirveän vaikea vaikka puhua negatiivisista asioista tai ilmaista tunteitaan näin kasvotusten, niin mulle se kirjoittaminen on aina ollut sellainen väylä, että mä oon pystynyt ilmaista itseäni. Mutta kyllä mä yritän myös sitten ihan tietoisesti sit välillä esimerkiksi nyt kun teen tänne Vaasan kaupunginteatteriin, mä oon kirjoittanut näytelmiä ja mulla oli sellainen projekti, näytelmäprojekti, jonka työnimi oli Kekkosen poikia. Ja sitten mä rupesin hirveästi ärsyttämään se, että miksi tää on jotenkin tällaiset kauhean perinteiset sukupuoliroolit nyt tässä näytelmässä, että miehet tekevät politiikkaa ja naiset kökkii keittiössä. Ja sitten yksi semmoinen fiksu historian tutkija oli vaan mulle, että no, mitä, onko sen pakko olla mies tämän päähenkilö, että voisiko se olla nainen? Ja sitten mä olin sillä lailla kauhea, että mä en itse ajatellut tätä, että mulla oli niinku Kekkosen poika heti tämä ajatus, että miksei se voisi olla Kekkosen tytär, että näin tavallaan ne jotkut patriarkaaliset rakenteet on jotenkin sisäänrakennettu itseenkin välillä, että joutuu niinku, vaikka totta kai mulla on ollut paljon naisia ja naispäähenkilöitä eniten mun esimerkiksi kirjoissa, mutta sitten joku tässä Kekkos-aiheessa veti mut heti saman tien, että siinä on varmaan sit mieshenkilö niin kuin pääosassa. Mutta sitten mä oon vaihtanut sen, siitä tuli tosi paljon parempi siitä näytelmästä. No, Katja Kettu, kun ajatellaan sun uusinta kirjaasi Rose on poissa, niin millä tavalla, sä olit toki tehnyt sinne tutkimusmatkan ja kirjoittanut jo tavallaan dokumentaarisen kirjan näistä fintiaaneista, niin miten siihen kertojaksi, päähenkilöksi kuitenkin valikoitui nainen vähemmistössä, vähemmistön vähemmistönä Intian reservaatissa? No niin, ihan hyvä kysymys. Naisten käyttäminen ja naisen ääni tai äänen aika kun antaminen sen kirjan kautta niin on luontevaa paitsi, mutta se on myöskin tavallaan sellainen tietoinen valinta, koska kirjallisuuden historiassa aika pitkälle on ollut semmoinen, mistä Lainekin äsken puhui, että naiset puuhaa siellä keittiössä ja sitten, että jos kirjoitetaan poliittista tämmöistä niin kuin historiallista näytelmää, niin helposti ilmeisesti tulee mieleen, että se olisi sitten niin kuin miesten kertomaa tarinaa. Ja se on kiinnostanut mua oikeastaan jo mä olen ihan niin kuin alusta asti, mutta siis kätilöstä niin kuin Lapin sodan kautta. Sitten oli Yöperhosen vankileirit. Sitten kirjoitin tosiaan Fintiaanista Rosean poissa. Siinä on kaksi päähenkilöä. Tai no sanotaan, että siinä on kolme päähenkilöä. Ettu, joka on tuollainen suomalainen lokari, joka on menettänyt muistinsa. Ja sitten on Rose, joka on kadonnut 45 vuotta sitten, ja sitten on heidän tyttärensä Lempi, joka on tällainen ikään kuin Fintiaani, eli suomalaisten ja
intiana, yleensä Ojibwa-intianan jälkeläinen. Se osittain johtui siitä, että me valitsin kuitenkin sitten tämän Lempin ja Roser päähenkilöksi. Johtui siitä, että me tosiaan on tehnyt aika pitkään kiertänyt siellä ympäri reservaatteja, 5 vuotta, sekä tietokirjan että kuvaamisen että romaanin parissa. Ja tutustunut ihmisiin ja sitten mikä on mua Suurten järven alueella jotenkin järkytti, että kuinka paljon siellä alkuperäisväestön naisia edelleen katoaa. Ja kukaan ei oikeastaan ole piitannut, tämä on toki vuosisatainen perinne tyttöjen katoamisessa, mutta että miksi edelleenkään niitä selittyviä tapauksia on tuhansia siellä. Ja senkin aikana, kun siellä oltiin, niin siellä oli aika paljon tämmöistä niin perheväkivaltaa, seksuaalista väkivaltaa, jota pidettiin aika silleen niin tavallisena jollain tavalla. Ja myöskin hyviä ystäviä, niin Rebecca ja Jim Cowboy, jotka piti tällaista hyväksikäytettyjä intiaanin lasten orpokotia, niin miten hekin niin näki sen, osittain se kyllä johtuu esimerkiksi siitä, että siellä on ollut oikeastaan yksi kokonainen sukupolvi on viety sisäoppilaitoksina ja pakotettu unohtamaan kokonaan heidän omaa perinteensä. Ja siellä on esiintynyt aika paljon tämmöistä hyväksikäyttöä, että se on hyvin myöskin tässä niin tavallaan niin historiallista traumaa käsittelee tuo kirja. Ja sitten me halusin liittää siihen myöskin semmoisen ajatuksen sitä niin naisen niin seksuaalista vapaudesta kuitenkin, sitä itsemääräämisoikeudesta. Ja se ilmenee nimenomaan tässä niin kummankin sekä Rosan että Lempin pyrinnöissä. Ja näillä Ojibweilla on semmoinen mielenkiintoinen mytologinen hahmo kuin Wendigo tai Windigo, joka on se esiintyy niin monissa tarinoissa. Ja se on semmoinen hirviö, joka on aikaisemmin ollut ehkä ihminen, mutta hän on muuttunut sitten tämmöiseksi, että se kasvaa ja syö ihmislihaa ja eritoten nuorten tyttöjen lihaa, ja se ei koskaan tule kylläiseksi. Ja me käytiin tätä semmoisena niin allegoriana ikään kuin näille kadonneille tytöille, että joku niitä vaan ahmii, eikä koskaan saa tarpeekseen. Eli siinä oli tavallaan, niin kuin, mulla oli ikään kuin tarjottimella siellä niin kuin sekä tällaista, tämmöinen niin kuin yhteiskunnallinen tilanne, että sitten tämä mun taruston, jonka minä löysin, ja halusin sitten yhdistää nämä, ja sitten siinä on tietysti luontavasti valita siihen naisia päähenkilöksi. Anja, sinun uusin kirjasi Kaikkien toiveiden kylä, siinä on 2 naista, yli 90-vuotias ja sitten nuorempi nainen, matkaopas. Mä muuten näin tämän, kun mä luin tämän kirjan, mä näin ihan, että tämä toimisi erittäin hyvin teatterin lavalla. Kati Outinen pääosassa ja sitten joku nuori nainen. Siis kun nämä naiset käy keskustelua keskenään, niin se on ihan valmis suoraan siirrettäväksi teatteriin. Ne keskustelut oli niin mielenkiintoisia. Näiden naisten kautta sä kirjoitat myös sen Kreetan kokemista kauheista asioista, natsimiehityksistä ja muista. Miten tärkeäksi koit antaa äänen tällaiselle 2 eri sukupolven naiselle sieltä Kreetalta? No, tämäkin liittyy vähän asiaan, mitä Taina ja Katja tuossa puhui, että kyllähän meidän täytyy, tai mäkin olen kokenut, että mun täytyy antaa ääni niille, joille muille esittää aina ääntä, että naisten välinen ystävyys ja sukupolvet ja kulttuurit ylittävä ystävyys, mikä tässä Kaikkien toiveiden kylässä, niin jotenkin oli musta kiehtova kirjoittaa 30-vuotiaan ja 93-vuotiaan naisen, niin kuin, jolle ei oikein mitään yhteistä noin ensi katsomalta, niin miten niiden välille syntyy sitten ystävyysrakkaus. Mutta mä haluan tuohon vielä sanoa, että kyllä siinä täytyy joku missio tietysti olla, ja kyllä mullakin oli varmaan jo kirjallisuuden opiskelijan aikoinaan se, että siihen maailman aikaan 80-luvun alussa, niin kyllä kirjallisuuden kaanon oli aika miehinen. Ja tietyt asiat ei tulleet esille, niin kuin naisen seksuaalinen herääminen samalla tavalla kuin miesten vastaavat odysseijat. Myöhemmin sitten naisiin kohdistuva väkivalta, nuorten tyttöjen tai seksibisnes ylipäänsä. Siis aiheethan on semmoisia jotenkin välillä,
kun mietin, että mistä aiheista niin kuin naiset päähenkilöinä on kirjoittanut, niin ne on nyt tässä MeToo-ajassa edelleen läsnä. Että se, että kirjat on vielä ikään kuin ajankohtaisia, on siis äärimmäisen surullista, koska mä oon kirjoittanut ne 30-40 vuotta sitten, osa niistä. Ja toikin, mistä sä aloitit, toi Marja-Liisa Nevalan kirjoittama se, tai kokoama se Sain Rowling yhden mahdollinen, sitten on 30 vuotta, se ilmestyi 89. Eli me ollaan niin samojen teemojen äärellä tavallaan vielä miettimässä, että mahutaanko me niihin rooleihin ja mitä meistä puuttuu, ettei me olla sitten kaikki kolme neroja tässä sohvalla ja nojatuolissa. Ikävä kyllä miehenä mun on sanottava, että mä näen tämän naisroolimallin niin kuin ajautuneen viime vuosina jälleen ahtaamalle, mitä se aikanaan oli. Sonja on ilmestyy 2 viikon päästä Jenkeissä ajankohtainen kirja. Me too. Kyllä. Ja Katja Kettu, et varmaan kirjoittaessasi uusinta kirjaa voinut kuvitellakaan, minkälainen Amerikka tällä hetkellä on ja miten ajankohtaiseksi tavallaan sinunkin kirjasi on nyt tullut uudestaan. Tai joo, enpäs tullut ajatelleeksi sitä. Se on minusta mielenkiintoista, tosin myöskin huolestuttavaa tässä ajassa on se, että niin paljon hyvää kuin miksi niin MeToo tavallaan kampanjan saa, niin myöskin siihen kuuluu sitten tämmöinen niin kuin tavallaan vastapotku. Ja sitten se semmoinen vanha kunnon niin kuin sotien jälkeen pistettiin, naiset olivat olleet töissä, niin pistetään takaisin hellan ääreen. Ja niin kuin tämmöinen niin kuin aika tyypillinen niin kuin jonkinlainen niin kuin vasta-aalto, että sitä minä vähän tässä niin kuin oletan ja luulen, että se on semmoinen on valitettavasti tulossa, mutta toisaalta just on aika hyvä tilanne siis Suomessa, että esimerkiksi niin kuin Amerikassa tällaista kirjaa, kun minä kirjoitin, luultavasti kukaan ei julkaisisi. Tai ehkä julkaisisi, mutta sitä ainakaan se olisi hyvin, hyvin, no katsotaan julkaisiko, mutta hyvin kontroversaali ja tuo asiat on edelleenkin, se on hyvin niin kuin hyvin suomalaisten historiat, niin ne on hyvin, hyvin semmoisia niin kaksijakoisia, että tavallaan on lähdetty ylpeänä, mutta sitten että suomalaiset on helposti jäänyt sinne tämmöiseen vähän niin kuin alta vastaavan asemaan ja päätynyt esimerkiksi sinne reservaattiin niin köyhien alueiden liemeille ja että minkälaista semmoisen naisen elämä esimerkiksi siellä on ollut, joka on osannut, että edelleenkin niin monet niin kuin naiset nimenomaan niin ei ole osanneet niin kuin monenteen suupolveen muuta kuin suomea, niin silloinhan siitä pääsee ollenkaan sitä, niin kuin, tavallaan siitä vaikuttaa siihen yhteiskuntaan. Ja samalla tavalla sitten tavallaan se niin kuin rakenteellinen rasismi sillä on aika hurjaa, kun siihen sattuu törmäämään. Taina, kun sun kirjas Venetsialaiset kuvaa 80-lukua, 90-lukua kolmen sisaruksen kautta, niin et varmaankaan lukenut Sonja Oota, jotta olisit päässyt siihen naiskuvaan, 80-luvun naiskuvaan. Miten toit mieleesi sen 80-luvun naiskäsityksen? Mä itse asiassa luin Sonja Oota paljon silloin, kun mä kirjoitin sitä esikoiskirjaa. Mä sain siitä hirveästi voimaa. Kiitos. Ja siinä itse asiassa mottokin on siitä Sonja Oosta. Että se motto meni, että minua ei kukaan epäillyt, et sinäkään. Minä kirjoitin kaiken muistiin. Se oli mun sellainen voimalause. Ja venetsialaisten kohdalla mulla oli aika moniakin eri sellaisia inspiraation lähteitä. Yksi oli esimerkiksi tämä Monika Fagerholmin Ihanat naiset rannalla, josta mä hain ehkä enemmän sellaista niin kerrontateknistä inspiraatiota. Että siinä on tällainen kaikki tietävä kertoja, joka katsoo vähän niin kuin korkeammalta, että mitä näille henkilöille tapahtuu. Ja mulla oli kaikissa aiemmissa romaaneissa ollut yleensä niin minäkertoja ja aika lähellä mun itseni näköistä kautta ikäistä naista, ja mä vähän kyllästyin siihen jotenkin siihen turvalliseen minä-muotoon, että se oli vähän sellainen turvallinen lokero jotenkin, mistä mä halusin pois murtautua, ja sitten mä vaihdoin semmoiseen kaikki tietävään kertojaan tuossa Venetsialaisissa, ja sen takia sitten luin sitä Ihanat naiset rannalla, että se oli sellainen inspiroiva. Mistähän johtuu se, että naiskirjailijat ovat kautta vuosien, vuosikymmenien olleet vähemmistönä, jos katsotaan nimittäin, teiden määrää runoudessa ja proosassa vähemmistönä edelleenkin. Se on jonkin verran runoudessa tasoittunut nyt 2000-luvulla, mutta kustantamot ovat julkaisseet paljon enemmän mieskirjailijoita kuin naiskirjailijoita.
toi ihmetyttää, jos ajattelee niin kuin genrejä, että jos oli, että onko siinä, mikä se suhdeluku on tämä tuorein? No ihan 2000-luvun suhdelukua en tiedä muuta kuin itse keräämällä. Mä oon tehnyt sellaista 5000 kirjan nimikeluetteloa itsenäisesti ja omavalintaisesti, niin se alkaa mennä jo. Mulla on tuossa 5 vuoden lista, siis tähän ei ole, tämä on mun mielen mukaan aina epäilen. Mutta mä oon yrittänyt löytää vuosittain mielenkiintoisia kirjoja. Tämä liittyy siihen Kirjojen Suomi-sarjaan, kun mä keräsin sen listan. Niin se on kutakuinkin 5:nä viime vuonna ollut puolet ja puolet mun nimikkeissä, mun valitsemissa nimikkeissä, mutta on mahdotonta laskea julkaistujen nimikkeiden mukaan, koska se on valtava määrä. Mutta tuossa kun Nevalan kirjasta katsoin, niin proosassa 30-40% vaan naisten tekemä. Siinä on 30 vuotta sitten. Joo, kyllä. Mutta toi on niinku mielenkiintoista siinä mielessä, jos ajattelee, että edelleenkin niinku tilastojen mukaan naiset ostaa ja lukee molempien kirjoja ja sitten taas miehet ei osta eikä lue naisten kirjoja. Joo. Noin kroomisti sanottuna. Samasta luin, että useat suomalaiset kirjailijat ovat kuvanneet naisia sillä tavalla, että nainen on joutunut luopumaan jotain saavuttaakseen jotain. Miten te koette sen? Onko teidän hahmoissa ollut sellaisia, että jotta nainen saa jotain, pääsee tavoitteeseensa, hän joutuu luopumaan jostain? Ihan Tommi Helsteiniä sivuminen sanoo. No jaa, näin voisi sanoa tietysti, että esimerkiksi niin kuin, kätilössä niin kuin oikeastaan luopuu, niin kuin, tämä päähenkilö luopuu oikeastaan niin kuin moraalista ja niin kuin kaikesta saavuttaakseen sen miehen. Yöperhosessa tämä päähenkilö Elna on valmis uhraamaan siskonsa ikään kuin suorastaan niin kuin tappamaan hänet päästäkseen vapauteen ja joutuu sitten kärsimään, tai itse asiassa ei saavutakaan sitä vapautta, vaan joutuukin ikään kuin sen tekonsa vangiksi. No tässä sitten viimeisessä teoksessa sitten tämä Rose muuttuu sudeksi ja tavallaan hän sitten luopuu ihan ihmishahmostaankin, koska kokee, että se on ainoa keino, että hän pystyy itseään toteuttamaan ja olemaan tässä maailmassa. Mutta tuohon aiempaan keskusteluun siitä, että miksi naisia julkaistaan vähemmän, niin me olen tavallaan kokenut myös sellaisen positiivisen asian, että syntymään kirjailijaksi aika hyvään aikaan Suomessa, koska mulla oli enemmän tilaisuuksia kuin 30 vuotta sitten esimerkiksi niin tulla kirjailijaksi ensinnäkin. Ja sitten myöskin ihan semmoinen niin fakta, että suomalaisia kirjailijoita aikaisemmin ei käännetty, että minä niin olen sattunut myöskin semmoiseen niin hyvään niin saumaan. Että suomalainen kirjallisuus on myöskin niin tosi tasokasta. Ei niin tarkoita vaan mitään kansainvälistä menestystä, vaan ylipäänsä kunnianhimosta ja tasokasta, että sinänsä niin kuin, me en niin kuin sitä ihan niin hirvittävän suurena ongelmana näin, mutta toki semmoista kyllähän niin kuin on niitä semmoisia niin lokeroita, mitä kustantajat etsii, että se on se nuori vihainen nainen on, ja sitten on se seuraava Paasilinna. Ja se ei ole varattu naiselle se rooli. Että jos paino sitä kuningattareksi haluaa, niin se ei ole se tie. Jatketaan tuosta vähän sen Taino, pääset heti, jos jokin jäi kesken tuohon, niin jatkamaan, mutta siis miten tietoisesti kirjallisuuden perinnettä käytte läpi, että kun tulette ensimmäisellä kirjalla markkinoille, että etsitte sen oman paikkanne? Onko mitään tietoista hakemista? Sä viittasit Ernoon ja muihin. No, mä oon opiskellut Ernoa. Ernosta puhuit. Aha. No ei kummassakaan genressä, ei Jernon eikä Arton, niin ei naiset ole kauhean tyttöjä. Niin, mä olin sanomassa sitä, että mä oon opiskellut siis Helsingin yliopistossa kotimaista kirjallisuutta, ja sitä kautta tietysti kaikki nämä meidän suomalaisen kirjallisuuden periodit tuli hyvin tutuksi, kaikki ne vaiheet. Mutta
jotenkin mä ajattelisin näin, että se on enemmän kirjallisuuden tutkijoiden tai kriitikoiden tai toimittajien tehtävä ehkä kuitenkin asettaa mun kirja siihen kirjallisuuden perinteeseen. Että mä itse olen niin lähellä sitä, mitä mä kirjoitan, että mun on aika vaikea niin objektiivisesti tarkastella sitä ulkopuolelta, että mihin se asemoituu. Mutta jos mun pitäisi jotenkin sitä määritellä, niin ehkä sillä tavalla, että jos ajattelee vaikka venetsialaisia tai uusinta kirjaa, niin se on aika sillä tavalla realistista proosaa. Mutta mä yritän aina välillä kuitenkin vähän niin murtautua siitä. Toisaalta tässäkin on jotakin jaksoja, jotka on ehkä vähän sellaisia unenomaisiakin. Ja sitten mä oon kirjoittanut myös novellikokoelmia, joissa mä ehkä yritän sitten lähestyä enemmän sellaista absurdia ja sellaista, että voi tapahtua kaiken näköisiä yllättäviä asioita. Esimerkiksi edellisessä kirjassa, Ennen kuin kaikki muuttuu, niin siinä nainen muuttuu kissaksi. Sulla oli tämä susi ja mulla sitten kissa, että tällaista metamorfoosia ja kaiken näköistä tämän tyyppistä. Mutta että ehkä tosiaan se on enemmän niin kuin jotenkin tuntuu, että muut pystyy paremmin sen näkemään kuin mä itse ehkä kuitenkin. Mä oon yrittänyt, haluatko Katja jatkaa tuon? Niin sitä, että olisi esikoiskirjalla lähtenyt hakemaan jotain lokeroa, niin kyllä se silloin oli semmoista niin kuin oman naman kaivelua ja myöskin tunteen valoa. Ja itse asiassa kuvittelin, että kirjoitan ihan jotain muuta kuin tyypillisen esikoiskirjan, joka on tämmöinen kasvukertomus, mutta tulinkin kirjoittaiseksi sellaisen. Mutta että siinä vaiheessa, niin me, tai en tiedä kuinka, minkälaisia nykykirjailijat on, mutta että kyllä sitten semmoinen laskelmointi oli aika kaukana ylipäänsä, että se oli vaan niin kuin sitä, että nyt niin kuin tulee tekstiä ja että tässä on niin kuin jotain niin kuin semmoista rehellistä myös, mikä niin kuin takana täytyy pystyä seisomaan, että ei siitä olisi tullut mitään, että mä olisin miettinyt jonkun tietyn kaavan tai kentän valmiiksi. Kun Anja jo mainitsit Sonjan ja sanoit, että kritiikkien ja julkisuuden kautta sait tietynlaisen roolin, niin pyristelitkö, halusitko siitä sitten jo eroon ja millä tavalla sen teit? Totta kai, mutta vastaan tuohon, mitä muiltakin kysyt ensin. Mäkin olin silloin, mä kirjoitin Sonjaa 7 vuotta ja mä luin itteni silloin kirjallisuuden maisteriksi samalla myöskin. Mulla oli aivan tietoinen niin kuin tarve ja mä sanoin sen meidän Esa Saarisen kanssa näissä meidän, kun me haukuttiin koko suomalainen kirjallisuus Lyttyä 2 vuotta aikaisemmin ja vuosi aikaisemmin, että mä niin kuin en tehnyt sitä esikoisuutta itselleni kovin helpoksi. Niin mulla oli ihan selkeä tarve niin kuin räjäyttää sillä romaanilla, siis se ihan teknisesti, kielellisesti ja sen tarinan kautta. Kun siinä nuori nainen niin kuin etsii ja hakee miehiä ja hakee naisiakin, että siinä on myös se sukupuoli-identiteetin hakeminen, että se oli hyvin tietoista. Ja mä oon tehnyt sitä myöhemminkin, kyllä. Ja mä haluaisin korostaa myös, että kieli on yksi tapa myös ottaa se, jos nyt haluaa puhua näin niin kuin naisena kirjailijana, se joku positio myös. Että mä oon aina kokenut, että tämä minun kieleni on kyllä, minä katson siitä näkökulmasta, että miten mä nimitän asioita, miten mä kerron ja kuvittelen, niin se kieli on aivan mielettömän tärkeä. Myöskin runoja, kun on julkaissut niin runojen puolella. Mutta se kysyi tuossa, totta kai se oli se Sörkän Fridu ja se nuori vihanen nainen ja mitä kaikkea siinä nyt olikaan, joku punkin papitar ja jotain seksiin liittyvää tietysti aina, niin mä muutin maalle varmaan vuosi sen jälkeen, kun Sonja ilmestyi ja ikään kuin kokosin itseni ja sitten sain sen kusen, joka nousi vääjäämättä päähän, niin se vähän niin kuin, mikä se on se jotenkin niin kuin, se ei ole enää niin keltaista, kun mä palasin sieltä 4 vuoden päästä. Mikä siinä onkaan, että jos nainen kirjoittaa ronskisti ja aktiivisesta naisesta, niin siitä tulee sensaatio, mutta miehen niin tehdessä ei. En mä nyt usko, että Juhannustanssista Saloman kirjasta sen takia nostettiin meteliä, että siinä oli myös aika lailla ronskia kuvausta. Se Jumalan pilkkahan siitä nostettiin sitten. Siis miehethän on siis suomalaisessa kirjallisuudessakin, täällä on kuule maistereita paikalla, jotka pistää. Kuule siis 60-luvulla jo kirjoitettiin semmoisia suomalaisetkin miehet. Mietitään nyt vaikka Salaman muita tekstejä, kyllä siellä pillu ja vittu on niin paljon ja sitä etsimistä Saari koskee. Niin proosassa kuin lyriikassa. Olipa sitä Lassi Sinkkosen.
Joo, näitä on kuule paljon. Henrik Tikkasen kuvailu kaikista niin kuin syrjähypyistään ja niin poispäin. Niin. Aikaisempina vuosikymmeninä toki, mutta naisen tekemänä siitä nousee sitten kirjoituksia. Toivottavasti. Kirjoitusluvusta alkaen. Mä luulen, että se liittyy jotenkin siihen, että meitä kohtaan on niin paljon sellaisia odotuksia, jotka liittyy sellaiseen jonkin myyttiseen hyvän naisen ja kiltin naisen rooleihin ja odotuksiin. Että mä ainakin koin silloin, kun mä sen arvostelukappaleen esikoisen julkaisin, niin vaikka se ei edes mun mielestä ainakaan niin kuin nykynäkökulmassa se ei ole mitenkään niin kauhean ronski, mutta siinä on myös niin kuin itseään etsivä nainen, joka kohtaa miehiä kaupungissa ja tapahtuu asioita ja näin. Niin kyllä mun esimerkiksi yksi läheinen sukulainen sit sanoi mulle luettuaan kirjan, että minä luulin, että sinä olet sellainen kiltti tyttö, mutta et sinä taida ollakaan. Mutta saanko mä sanoa vielä, että muistaa, että Tytti Parras kirjoitti Jojonsa jo 69 muistaakseni. Sitten oli Märtta Tikkanen, Eeva Kilpi, joka sai niin kuin kuraa päälleen siitä, että se kuvasi niin kuin keski-ikäisen naisen seksuaalisia haluja, kun se on yksin mökillä ja haaveilee nuorista miehistä. Et siinä vaiheessa sekin riitti olemaan kauheeta. Et kyllä mä jotenkin niin kuin toivoisin, että tällä vuosikymmenellä ei tarvitsisi enää ajatella silleen. Mm. Kun molemmat teistä, Anja ja Katja, on puhunut siitä kielestä, kielen merkityksestä, jos ajatellaan Katja, Rose-kirjaa, niin sähän oot kehittänyt sitä omaa kielellistä ilmaisua vielä pitemmälle kätilöstä. Siis se kielellinen rikkaus, jos siitä laskisi yksittäisiä sanoja, se on valtavasti sanaa tulvaa ja uudissanoja olet tehnyt. Millä tavalla te haluatte etsiä sitä naisen ilmaisukieltä? Mitä siinä on erilaista kuin mieskirja? Mä voin sanoa nopeasti, se mieti. en mä ajattele, että se on naisen ilmaisu. Se on mun henkilökohtaisen elämän niin kuin summa, se ilmaisu ja uudissanat ja kieli. Mun mielestä kirjallisuus on paitsi tarinoita, se on myös sanataidetta. Ja sillä kohtaa mä koen, että se on niin kuin sanataiteilijuutta, sanataidetta. No samalla tavalla minäkin mietin, että ei se nimenomaan ole niin kuin, no, naistutkimustakin lukeneena, niin mä oon vähän vastustanut ajatus, että kristalaisesta niin kuin naiskielestä, joka sitten kumpuaa tuolta jostain, en tiedä mistä kohdun sopukoista tuleekaan. Mutta enemmän minä ajattelen, että se kieli vaan, että siinä on semmoista niin kuin alkuvoimaa, jotain niin kuin ilmaisuvoimaa. Että se, mä tiedän, niin kuin, että sitten liittyy se niin kuin, siihen niin kuin naiseuteen sinänsä, niin ei mulla siihen ole. No tietysti välttämättä, koska tuossa esimerkiksi niin kuin, myöskin niin kuin Rosessa äiti opettaa tyttärilleen niin kuin seksuaalisuutta ja niin kuin sitä, sen niin kuin itsen ottamista haltuun, niin toki siinä oli täytyy niin kuin etsiä niitä sanoja myöskin niin kuin, ihan niin kuin sitä varten. Mutta en koe, että kirjoittaisin sinänsä niin kuin naiskieltä. Muistanko oikein, Anja, että olit jossain määrin varovainen, että sä oot asunut paljon Kreetalla, että et kovinkaan aikaisin lähtenyt kirjoittamaan sinne sijoittuvaa tarinaa. Nyt olet sen tehnyt. Mikä siinä oli ikään kuin jarruna, jos mä muistan oikein lukeneen? Joo, se oli. Mua jotenkin ärsytti semmoiset, että no, mä oon siellä niin varmaan 25 vuotta siis ollut, elänyt ja asunut. Ja mä ajattelin, että mä en kirjoita semmoista niin kuin näitä Peter Doyle tai tämmöisiä, että joka niin kuin lähtee jonnekin tuonne Ranskaan jonnekin ja sitten se löytää semmoisen rapistuneen linnan ja sitten se kirjoittaa siitä, kun se remontoi sen, heti aloittaa kirjoittaa. Siis mä ajattelin, niin kuin, että mä haluan kirjoittaa sillä tavalla tästä paikasta, joka on mulle rakas, niin että siis muuttoauton perävalot näkyy vielä ja minä jo kirjoitan, minkälaista on elää Kreetalla. Ja siksi toiseksi, niin kuin, että mä tosiaan ajattelin, että mä pidättelen tätä. Ja mulla on muutenkin tämmöinen ajatus siitä, että kirjoittamista tärkeämpää välillä on vaan ehkä se, että pidättäytyy kirjoittamasta, ettei kirjoita. Ja varsinkin, ettei kirjoita jostain teemasta, joka on tosi, niin kuin, että se sykkii ja polttaa. Niin elä liian aikaisin liikkeelle, semmoinen tunne. Toi oli siis toi, mitä sä sanoit tuossa. Tuossa kysyit aikaisemmin siitä, että tuntuuko tai että onko meidän kirjoissa naisia, jotka on sitten luopunut saadakseen jotain, niin se oli sinänsä se toinen juttu.
tämä Tommy Helsteinin lause, että saat sen, mistä luovutaan. Minusta niin kiinnostava ajatuksena. Ainahan niin ehkä jossain määrin käy, jos oikein niin kuin lähtee jotain hakemaan, niin monasti sen sit, tavallaan kun oivaltaa sen irtipäästämisen siellä toisessa päässä, niin se on yhtä tärkeää. Onko teille ollut olennaista, Katja, sinulle ja Anjalle, että kun olette kirjoittaneet, sijoittaneet tarinan toiseen kulttuuriin, että jollain tavalla käytte läpi sitä ulkopuolisuutta, tehän olette ulkopuolisia siinä kulttuurissa? Niin, totta kai on siinä semmoisia ihan oman tunnon kysymyksiä. Tässä tapauksessa tosiaan me ei kyllä koe niin suurta niin läheisyyttä niin ihmisten kanssa. Totta kai kun siellä on myöskin on ollut kyllä omia sukujuuria ja sitä, niitä suomalaisia, jotka on menneet sinne. Ja siinä semmoisessa niin kulttuurissa, mikä koin ihmisissä, mitä kohtasin, niin oli jotenkin semmoista niin paljon tuttua, että mulla oli tunne, että minä pystyn kertomaan tämän tarinan ilman, että se olisi niin kuin falski, ainakin toivon. Tosin meillä on kyllä poistanut sieltä aika paljon tekstiä. Sitten lopussa mulla on poistettu sieltä noin 30 sivua. Esimerkiksi semmoista, näillä Otsipeilla on semmoinen Minevin parantajayhteisö. Ja me olen kyllä käynyt niissä seremonioissa, mutta se on semmoinen hyvin suljettu yhteisö. Ja se on ollut vuoteen 78 laissa kielletty. Ja sitä on joutunut toimimaan hyvin tälleen niin kuin maan alla ja ne ihmiset kokee sen hyvin tälleen niin kuin että haluat sitä arvostetaan. Niin minä koen, että minä en esimerkiksi siitä sitten loppujen lopuksi halunnut kirjoittaa siitä. En sitä syystä, että minua joku tulisi syyttämään, että olen kulttuurista omimista harrastamassa, tai sellaista joku tulisi nalkuttamaan, että et saa tehdä sitä tätä, koska kyllä minä kirjailijan aina kirjoitan sitä, mistä haluan kirjoittaa, mutta me itse koin, että me en olisi tehnyt oikeutta nimenomaan sille heidän yhteisölleen siinä kohdassa. Ja sitten myöskin keskustelin ihan siellä näiden ihmisten kanssa, jotka on siinä Midevinissä mukana, ja sitten tämmöisen Lodge Papin kanssa, joka on myöskin tutkijana Anton Troyerin kanssa, ja hän oli kanssa sitä mieltä, että toki, tai itse asiassa mä vähän kyllä kysyin häntä niin lupaa, että mitä mieltä olet tästä, ja hän sanoi, että kyllä niin kuin, että hän kuulee, että sen näitä kunnioittavasti kirjoittaisit, mutta se on heille niin kuin hyvin tämmöinen niin kuin rakas asia, että ottaa se huomioon, niin sitten menee semmoisen päätöksen, että menen sitä sitten tuossa niin käsittelen. Niin mä en oikeastaan edes tuommoista näkökulmaa löydä tuohon siis kaikkien toiveiden kylään, että mä katson itse, että mä oon jossain määrin adoptiokreetalainen, että kun mä oon siellä jo niin kauan ollut. Ja suhtaudun aina vähän silleen, aina tukka nousee pikkasen pystyyn jostain juuresta, kun joku sanoo, että mun mielestä me voidaan kirjoittaa ihan kaikesta, mistä me halutaan. Ja voidaan sitten riidellä päälle, mutta tavallaan niin kuin tuo rajoittamisen tunne ja se, että jotenkin niin kuin koko ajan on sellaista tietä epäluuloa, että voiko kirjoittaa. Kyllä perkele, mä voin kirjoittaa kreetalaisesta 93-vuotiaasta mummosta. Ja se on niin kuin mulle ominaista ja mä rakastan sitä ajatusta, että mä sulaudun semmoisen ihmisen nahkoihin ja mä pystyn niin kuin kirjoittamaan siitä. Ja niin kuin tavallaan se on haaste kirjailijalle. Se ei saisi olla pelottavaa. Joo, mulla ei ollutkaan rajoite mielessä tässä, vaan se, että kuitenkin tulette toisesta kulttuurista toiseen ja katsotte sitä jossain määrin ulkopuolisen silmin. Joo, mun on ihan pakko sanoa tuohon vielä semmoinen, että mä tajusin olevani joskus 10 vuotta sitten niin kuin Kreetalla maahanmuuttajia, kun mä verovirastossa jonottelin albanialaisten ja kroattien kanssa jotain tämmöisiä veronumeroita, mitä siellä pitää olla, niin siinä se niin kuin tuntui. Että vaikka mä olin ollut siellä niin kuin ihan toisella tapaa, mutta et siinä kohtaa minä olin jonossa niin kuin maahanmuuttajana. Taina Latvala, kun eletään aikaa, jolloin tavattoman paljon puhutaan ilmastonmuutoksesta ja niistä toimista, mitä pitäisi tehdä, vaikuttavatko tällaiset ulkoiset suuret asiat sillä tavalla, että ne tunkeutuvat jollain tavalla teille välttämättömäksi kertoa tai henkilöiden kautta kuvata ja ottaa kantaa? No joo, kyllähän väistämättä se, mitä yhteiskunnassa tapahtuu milläkin hetkellä, niin vaikuttaa siihen omaan tekstiin. Tosin tähän mun uusimpaan kirjaan esimerkiksi, niin siinä ilmastonmuutos ei ole mitenkään teemana, mutta sitten
esimerkiksi tuli mieleen vaikka Riikka Pulkkisen Lasten planeetta, niin, niin siinähän tota, on, on ujuttautunut selvästikin se teema, semmoinen niin kuin pelko siitä, että planeetta tuhoutuu. Mutta tota, mä halusin vielä sanoa tuosta kielestä, kun puhuttiin tästä, tota, että niin, kuin ikään kuin niin sanotusta naiskielestä, niin mä koen myös sillä tavalla, että se ei ole mitään sen tyyppistä, vaan se on enemmän, enemmän sitä, että mä haluan löytää sellaisen rehellisen tavan kertoa. Että se on mulle kaikista tärkeintä, että mä en niin kuin ikään kuin teeskentele tai yritä kaunistella asioita, enkä sensuroida itseäni, vaan kirjoittaa suoraan siitä, siitä mitä mä ajattelen asioista. Ja se on oikeastaan muuttunut yhä mun mielestä vaikeammaksi vuosien kuluessa. Että silloin kirjoittiin ensimmäistä kirjaa, niin ei ollut vielä mitään yleisöä, vaan sitä kirjoitti tavallaan vähän niin kuin omaksi ilokseen ja ehkä niille kirjoittajaryhmän ystäville. Mutta sitten nyt vuosien myötä on, on niin kuin tullut tietoisemmaksi siitä, että mulla on lukijoita ja niin kuin se pohjalainen, mä oon Lapuolta kotoa, siis se mitä ihmisetkin ajattelua, niin se jossain tuolla taustalla aina vähän niin kuin välähtelöä. Mutta että mä yritän siitä jotenkin aina yhä uudestaan sillä tavalla, että unohdan ne muut ihmiset hetkeksi ja sulje ovia, kirjoita, mitä oikeasti ajattelee. Me ollaan menossa yliajalle jo, Ani, ja alkaa olla kohta kiire junalle. Haluatteko vielä sanoa tähän, tähän teemallisuuteen? Moni kirjailija kieltää sen, että he olisivat temaattisia kirjailijoita. Joo. No ei minä sitä sillä tavalla, että kyllä minä koen itseni niin kuin vähemmistöjen kuvaajaksi ja koen itseni myöskin niin kuin feministiksi, että minä tulen sitten sieltä. Koen myöskin itseni ihmiseksi tietyn varauksen. Kyllä ne teemat sieltä varmaan tulee. Niin mä lisäisin tuohon sen myös, että muut saa etsiä niitä teemoja, että toki niitä on ja tiettyjä yhteiskunnallista viritystä, mutta en mä lähtisi itse niitä niin kuin tässä luettelemaan, mitkä on mun teemoja. Niin, etkä lähde tarinaa viemään temaattiseen suuntaan. Meidän on valitettavasti pakko lopettaa. Tähän olisi monia aiheita, mitä olisi pitänyt käydä vielä läpi. Kiitoksia teille, meidän kiinnostavasti. Kiitoksia kolme kirjailijaa. Thank you.